Se on suurta armoa, että me ollaan kultaakin arvokkaampia Herralle. Sä oot juuri täydellinen astia Herralle. Älä väheksy itseäsi. Hän on valinnut sinut työpöydällesi. Hän muokkaa sinua. Se sattuu välillä. Mutta hän ei ota sinusta isompaa palaa pois. Yhdellä kertaa, kun hän tietää, kuinka, minkä, mitä sä kestit. Nauti Herran olosta siinä, että saat olla sen työpöydällä. Ja saako Herra koskettaa sinua Pyhän Hengen voimalla tänä päivänä? Ole kuulijainen siinä työpöydällä, missä sinä nyt tällä hetkellä elämäsi olet. Anna Jumalan muokata, koska hän haluaa sinusta astian käyttöä. Me elämme tänä päivänä sellaisia aikoja, että jokainen astia, Jumalan astia kaapissa voi sanoa, mitä me olemme, niin tarvitaan. Niin, ollaan siinä työpöydällä ja annetaan Jumalan tehdä juuri se, mitä hän on ajatellut ja aikonut sinusta ja minusta tehdä. Annetaan Jumalalle käyttöoikeus meistä. Amen. Kiireeni vastaa minulle,
Herra, henkeni nääntyy. Älä kätke minulta kasvojasi, etten tulisi hautaan vaipuviin kaltaiseksi. Ja sitten tämän päivän salmi oli siinä raamattusovitus näin. Anna minun aamulla kuulla armon sanasi. Amen. Sillä sinun minä turvaan, ilmoita minulle tie, jota minun tulee kulkea. Sillä sinun puoleesi minä ylennän sieluni. Ja näin me saadaan jokainen tänä aamuna, olkoon sun elämäsi tilanne millainen tahansa. Amen. Jumala tietää. Hänen apunsa ei myöhästy sekuntia. Ja me tiedämme, että uskon elämään kuuluu monenlaisia vaiheita. Mäkin olen 31 vuotta uskossa Jeesuksen. Amen. Siinä on monenlaisia päiviä, monenlaisia viikkoja, monenlaisia vuosia. Ja Jumala vie syvemmälle hänen tuntemisensa. Emme opi muuten häntä tuntemaan, jos se hänkin kärsi tässä ajassa. Mekin joudumme kärsimään ja näkemään monenlaisia asioita, mutta Jumala on meidän kanssa. Amen. Ja sen takia me halutaan laulaa tänään, tämmöinen laulu tähän tuli mieleeni. Katso lapsi, luota sanaan, luota voimaan, kaiken teidän puolestasi. Amen. See you.
se on. Elikkä minun nimeni on Tanja Sitron ja tämä on ensimmäinen kerta, kun minä todistan täällä seurakunnassa. Olen ammatiltani artesaani ja olen kuulunut ennen tuonne Auran helluntai-seurakuntaan. Ja olen Taivaan Isälle niin kiitollinen, että sain kasvaa tässä seurakunnassa, ja missä oli syvä vakaumus suoraan Jumalan sanaan ja siinä pitäytään. Eli mä oon 16-vuotiaana antanut elämäni Herralle ja mun perhe on ollut sellainen uskonnollinen, mutta ei uskovainen. Ja mun uskon elämä lähti sellaisella, miten sen sanoisi, että mä en päässyt koskaan niin kuin sinne syvälle. Että se jäi sellaiseksi pintaliidoksi. Et muistan, kun Raamattuakin, niin mä aloin lukea tuolta Vanhasta testamentista ja mä ajattelin, että mitä tää on. Ja kuitenkin mulla oli sellainen, että mä jotenkin vaan yritin pitää silti siitä Herrasta kiinni. Sitten tuli ne ajat, kun maailma sai vielä tosi kovaa mukanaan ja mentiin kavereiden kanssa tansseihin ja niin kuin aina sanon, että mä oon ollut maailman paras kahentien kulkija. Ja saatoin vilpittömästi katsoakin siellä ravintolassa ihmisiä, että oi raukat, että tiedä minne te olette matkalla. Mut synti sokas mua niin, että mä raukka ymmärtän, että mä itsekin olen siellä ravintolassa. Ja sitten kun mulla ei ollut sitä juurtumista Kristukseen ja elämään, kun tuli myrskyjä, niin mä aika nuoresta olen sairastanut erilaisia sairauksia. Ja sitten pääsi semmoinen pieni katkeruus tulemaan ja sitten kun mä aina rukoilin, että Herra, aina anna mun lapseni kulkea tätä samaa tietä, mitä mä oon joutunut kulkemaan. Niin. Ja sitten kun elämään tuli ne ajat, että hän sairastui semmoiseen tosi vakavaan vilja-allergiaan. Ja epipenni piti olla aina mukana, että hän rupesi sydämen nuo verenpaineet laskemaan, jos hän sai jostakin. Ja niin sitten tuli semmoiset hätäleikkaukset. Sitten tuli kolari. Ja mä katkeroin niin Jumalalle, että mä kuulin hänen puhetta, mutta se oli mulle niin kuin, että ei. Että kun sä olet rakkauden Jumala, niin miksi sun pitää katsoa mun lasta tuossa tilassa? Että mitä rakkautta siinä on? Mutta tuli sellainen aika siitä sitten, että mun oli luovutettava tää lapset. Mä kävin yölläkin sitä kurkkaamassa ja sellainen. Ja mä luulin oikeasti, että mä pystyn itse suojelemaan tätä lasta. Ihan vilpittömästi uskoin näin. Mutta Jumala halusi näyttää mulle näin jälkeenpäin, kun katsoo sitä elämää taaksepäin, että mikään ei ole minun käsissä. Lapset on meillä lainassa. Ja tää mun lapseni meni niin mun yli ymmärryksen, että se oli liian. Et tuntui, että mä hengitänkin sen kautta. Ja se oli yksi yö sitten, kun mä kävin Ramonaa kurkkaamassa ja hän vaistoi sen mun läsnäolon ja se katsoi sinne ylös, että eikö sä yölläkään anna hänen nukkua rauhassa. Ja siitä, kun mä lähdin sitten kävelemään omaan huoneeseen, niin se oli sellainen niin kuin käänteen tekevä hetki elämässä, että siinä mä sanoin Herralle, että nyt mä oon nähnyt tämän. Ei musta oo tämän lapsen suojelijaksi ja mä luovutan tämän lapseni sinulle. Ja sit mulla oli sellainen tapa, että mä ammensin vieraista lähteistä. Silloin kun mä olin oikein surun murtamana ja silloin me odotettiin, hän oli hätäleikkausaika varattuna. Se oli 2 viikkoa se, kun se piti tapahtua, mutta sitten oli 4. yö ja siinäkin
Kiitän Herraa, että Herra näki, että me oltaisiin kestetty. Me valvottiin ne yöt. Ja sitten kävi niin, että hän lyhistyi huoneesta lattiaan ja ambulanssilla sitten sairaalaan ja suoraan leikkaukseen. Mutta mä tarvin tämän. Meillä on jokaisella oma koulu. Ja se, mitä se opetti mulle, ja se hetki, kun tuli, ja mä näin sellaisen ikään kuin, en osaa tänäkään päivänä sitä selittää, mutta mun piti kääntää selkä kokonaan maailmaan ja katsoa vaan ristiä. Ja se tuli, että mulla ei ollut lupaa ammentaa vierasta lähteestä. Ja sen jälkeen mä voin sanoa, että mun elämä muuttuu. Se muuttui niin, että mä olin niin villi ja levoton ihminen, että mä en koskaan viihtynyt esimerkiksi kotona. Piti aina olla kavereita, aina tekemistä. Mä sain sen rauhan sydämeen. Mä tutustuin Herran sanan kautta. Kävin kokouksissa ja mä sanon Herralle, että Herra, mä haluan antaa mun elämäni kokonaan sinulle. Ota ja käytä niin minua kuin sä haluat. Ja mä en koskaan ennen uskaltanut sanoa, että Herra, tapahtukoon sinun tahtosi, koska mä en tuntenut mun Herraa, en mä tiedä, mitä se tekee. Ja mä voin tänä päivänä sanoa kaikessa, tuntuu niin helpolta ja niin kuin, kun sä, Jumala, sä oot luonut mun, sä tiedät, mikä on mun parhaaksi. Ja nykyään mulla on kaikessa, mä sanoin, että Herra, kaikessa tapahtukoon sinun tahtosi, ei minun tahtoni. Ja tämä, kun tänä päivänä on niin paljon tätä, että kaikkia saa tehdä, kun pyytää anteeksi. Armo kattaa kaiken, kun sä pyydät vaan anteeksi, vaikka sä tietoisesti teet sitä syntiä. Ja se, kun itsekin niin kun oli paha olla, ja mä kuuntelin yölläkin, ja mä kuuntelin taukoimatta yhtä tiettyä maallista musiikkia. Ja se, mitä Herra on selventänyt mulle tällä aikaa, että Jumala on valkeus, saatana on pimeys. Me ei saada tehtyä sinne harmaata välimaastoa. Me ei pystytä. Mä yritin kävellä kahta tietä, mutta kaikkeen tulee päätös. Ja se, ennen kuin mä annan täältä muutaman raamatun paikan, mä tiedän, että mun todistus on erittäin hajanainen, mä en ole yöllä nukkunut hetkeäkään. Niin mä haluan sitä korottaa teille, että omassa elämässä, kun mä antaudun Jumalalle kokonaan, halusin oppia hänet tuntemaan. Ja rakkaus on totuus. Ja rakkaus tekee sen, että mä haluan pitäytyä Jumalan sanassa ja tehdä niin kuin Jumala sanoo. Minä tiedän sinun tekosi, anteeksi, Johanneksen ilmestys, 3. luku ja 15 ja 16 jae. Minä tiedän sinun tekosi, sinä et ole kylmä etkä palava, voi jospa olisit kylmä tai palava. Mutta nyt, koska olet penseä, etkä ole palava etkä kylmä, olen minä oksentava sinut suustani ulos. Ja sitten täällä on toinen paikka vielä. Autuat ne, jotka pesevät vaatteensa, että heillä olisi valta syödä elämän puusta. He pääsisivät porteista sisälle kaupunkiin. Aamen. Aamen. Ristillä sä näetkö elon Herran, näin kärsivän ja verta vuot. Painu mennään ja mennään.
Me päästämme Harriin sitten julistamaan Jumalan sana. Ole hyvä. Olisi näin vuoden alussa, niin ajattelin, että olisi hyvä ollut puhua vähän tulevaisuudesta, mutta luovuin siitä, koska nyt on niin paljon tulevaisuuden asiantuntijoita liikkeellä, myöskin seurakuntien keskellä. On profeettoja, sekä Herran lähettämiä että itsensä lähettämiä, että ehkä on parempi, että ei työnnä lusikkansa siihen soppaan. Ja onhan ihan varmaa se, että me elämme ainutlaatuista aikaa ihmiskunnan historiassa siinä mielessä, että me elämme tällaista murrosvaihetta, jossa maan päälle syntyy, niin kuin Danielin kirja siellä sanoo, neljäs valtakunta, joka oli erilainen kuin kaikki muut valtakunnat siihen saakka. Tuo 10 valtion liittoutuma, jossa demokratia on kuollut, tulee hallitsemaan sotilaallisesti, poliittisesti ja taloudellisesti koko maailmaa. Siitä kerrotaan Raamatussa yllättävän paljon, mutta se ei ole meidän keskipisteenä, vaan me kiinnitämme katseemme Jumalan valtakuntaa. Se on se, mikä hallitsee, ja katsotaan Jumalan valtakuntaa siitä näkökulmasta, mistä Jeesus kertoi Luukkaan evankeliumissa sen 17. luku. Ja ajattelisin näin, että sinulla on Jumalan sana siellä mukana, sekä kynä ja paperia, että saat aina laittaa asioita ylös ja tarkistaa sitten, niin kuin Perean juutalaisista sanotaan, että olet jalompia kuin Tessukan juutalaiset, ja tutki joka päivä kirjoituksia, oliko asia näin. Eli Luukkaan evankeliumi 17 ja sieltä jakeesta 20. Ja kun fariseukset kysyivät häneltä, milloin Jumalan valtakunta oli tuleva, vastasi hän heille ja sanoi, ei Jumalan valtakunta tule nähtävällä tavalla. Eikä voida sanoa, katso täällä se on tai tuolla, sillä katso Jumalan valtakunta on sisällisesti teissä. Jumalan valtakunta tulee tänne sisälle. Paavali kirjoittaa 1. Korintolaiskirje 3:9, sanoo näin, te olette Jumalan viljelysmaa. Tämä Jumalan valtakunta ei olekaan mikään teollinen valtakunta, vaan se on maanviljelysvaltakunta, joka tulee tänne ihmisen sisimpään. Ja voisi sanoa näin, että ei täällä maailmassa ole kuin kahdenlaisia ihmisiä. Raamattu sanoo tällä tavalla, että te olette kääntyneet pimeydestä valkeuteen, saatanan vallasta Jumalan valtakuntaan. Ja Jeesus sanoo niinkin voimakkaasti ihmisistä, jotka eivät ole uskossa, että te olette isästä perkeleestä. Eli se kertoo, että on vain kahdenlaista valtakuntaa, pimeyden valtakunta ja valkeuden valtakunta. Ja ihminen on aina torpparina jommassa kummassa valtakunnassa. Raamattu sanoo siellä 1. Korintolaiskirje 6:19, ette ole itsenne omat. Emme me ole itsemme omia, vaan meillä on isäntä. Olemme joko synnin palvelijoita tai vanhurskauden palvelijoita. Ja ketä palvelemaan sitten antautuu, niin sen sitten orjia tai palvelijoita ollaan. Nyt Raamattu sanoo tällä tavalla, että te olette kalliisti ostetut. Jumala on ostanut ihmiset. Raamattu sanoo, että kaikki ihmiset omalla verellään. Hän on sovittanut ihmiset ja maksanut heistä hinnan. Ja edelleen Raamattu sanoo, että ette ole kullalla ettekä hopealla lunastetut, vaan Jeesuksen Kristuksen kalliilla verellä. Se oli lunastushinta siitä maatilkusta, mikä oli täällä ihmisen sisimmässä. Ja
Hän on ostanut sen omakseen ja jokainen, joka on ottanut vastaan pelastuksen, sen lunastuksen, joka oli Golgatalla, niin hän saa kokea sen muutoksen, että isäntä vaihtuu täällä sisimmässä ja elämä alkaa muuttumaan. Toiset jäävät siihen menneisyyteen, vaikka heidänkin edestään lunastus on suoritettu, mutta se täytyy ottaa vastaan. Muuten ei voi pelastua, se on mahdottomuus. On tultava hänen tykönsä, että Jumalan armo ei jäisi tyhjäksi eikä turhaksi. Ja kun ajatellaan, että nyt kun se on lunastettu, Jeesus on maksanut kallin hinnan meistä, ja täällä jos ajatellaan, että se olisi vaikka hehtaarin alue täällä, Jumalan valtakunta, niin minkälaista maata se on, minkä Herra lunasti? Ei voisi sanoa tällä tavalla, että noin heti päällimmäisesti ei se ainakaan mitään viljelyskelpoista maata ollut. Aika heikko ostos oli siinä mielessä, mutta Jumalalle on kaikki mahdollista. Alue, joka on meidän sisimmässämme, niin se on suota, rämettä ja joutomaata ja sanotaanko aika paljon ongelmajätteitä myöskin kaadettuna sinne. Ja voisi sanoa näin, että siellä sammakot kurnuttaa ja majavat tekee patojaan ja niin edespäin. Paavali sanoo meidän lihastamme näin, että siellä ei asu mitään hyvää. Vähän samalla tavalla, kun joskus olin sahalla töissä ja siellä laitettiin sitten painekyllästämön puita ja sitten ne vannetettiin ja rekka vei ne painekyllästämön ja sitten kun ne tulivat takaisinpäin, niin tuo sahan omistaja avasi sieltä yhden nipun ja otti sieltä yhden lankun ja sahasi sen poikki ja katseli sen päätä ja sanoi, kyllä myrkky on mennyt ihan puun sydämeen saakka. Ja näin se on ihmisenkin kohdalla. Meissä ei asu mitään hyvää. Kuitenkin Jumala lunasti tämän itsellensä ja perustaa valtakuntansa tänne sisimpään. Ihan käsittämätön juttu, mutta näin se vain Jumala sen aloittaa. Ja pitää jokaisen nyt olla rehellinen itsellensä ja ei ajatella itsestä enempää kuin ajatella sopii, niin ei meissä asu todellakaan mitään hyvää. Kyllä me olemme luonnostamme känkkäränkkiä ja juntti-einareita. Se on todellisuus meidän sisimmästämme. Mutta Jumala aloittaa tästä kuitenkin työnsä. Sanoin kerran, kun tuossa oli Seppo veljellä syntymäpäivät ja annoi hänelle työkalupakin ja sanoi siitä vaan, että kun Jumala aloittaa ihmisessä työn, niin hän ei koskaan pääse aloittamaan niin kuin uudisrakentajaa niin kuin puhtaalta pöydältä, vaan hän aloittaa aina vanhasta ja joutuu työskentelemään vanha. Ja ensimmäinen työkalu, mitä Jumala käyttää, se on sorkkarauta. Siellä on paljon purettavaa meidän elämässämme ja kun on maanviljelysvaltakunnasta kysymys, niin Jeesus sanoi, että jokainen istutus, joka ei ole taivaallisen isän istuttama, revitään juurineen pois. Ja jotta tänne voisi tulla Jumalan valtakunta, niin lunastettu se on ja Jumala aloittaa siinä työnsä. Ja nyt tässä sanotaan ensimmäinen korintolaiskirja 3:9. Sanotaan tai otetaan vielä sitä ennen tuo 2 Pietari. Siellä sanotaan, mikä on tämän Jumalan työn päämäärä. 2 Pietarin kirje, ja sieltä avaat Jumalan sanan. Siellä kirjoitetaan tällä tavalla 1:4. Jumala on lahjoittanut meille kalliit ja mitä suurimmat lupaukset, että te niiden kautta tulisitte jumalallisesta luonnosta osallisiksi ja pelastuisitte siitä turmeluksesta, joka maailmassa himojen tähden vallitsee. Tulisitte jumalallisesta luonnosta osalliseksi. Eli Jumalan päämäärä on, että meissä näkyisi joskus Kristuksen kuva. Sellainen kuin hän oli, että sellaiseksi mekin muuttuisimme. Se onkin valtava työ, kun ottaa huomioon se lähtökohta, mistä lähdetään liikkeelle. Ja kun Jumala lähtee liikkeelle, niin hän ensimmäisenä sanoo tällä tavalla, 1 Korintolaiskirja 3:9, me olemme Jumalan työtovereita. Tämä on yhteistyötä, Jumalan ja ihmisen välistä yhteistyötä, että tämä täällä muuttuisi.
Ja tuo yhteistyö on siitä erikoista, että hän haluaa olla pomo tässä hommassa. Mutta kun me ajattelisimme, että me haluaisimme sen oman peukalon jälkemme sitten joka paikkaan, niin minäpä tässä muutan itse itseäni, tai ainakin vähän joudutan tätä asiaa, että tämä nopeasti muuttuisi ja pääsisin eteenpäin. Mutta se ei näin mene, mutta näin se vain ihminen sitten kulkee tämmöisen tien. Ja kun siellä iso kuva Raamatussa on, kun Israelin kansa lähti kohti luvattua maata, niin se luvattu maa, se on kuva meistä ihmisistä, eli se on se Jumalan valtakunta, joka tulee sisäisesti tänne. Ei se ole kuva taivaasta, sillä luvatussa maassa taisteltiin myöskin vihollisia vastaan. Ei me taivaassa enää taistella vihollisia vastaan, ne on siinä vaiheessa jo voitettu. Ja siellä oli, kun verellä oli pestynä, siellä oli pihtipielet verellä merkitty, joka kuvaa sitä, miten veri puhdistaa meidät. Sen jälkeen mentiin punaisen meren yli, joka kuvaa kastetta. Ja mitä sen jälkeen tuli vastaan? Siellä oli Siinain vuori, tuli laki. Lailla oli oma merkitys, lain kautta tuli synnin tunto ihmiseen. Jumala näytti sen jälkeen, minkälainen turmeltunut tämä. Niin kuin Paavali sanoo, minussa, minun lihassani, ei ole mitään hyvää. Se oli hänen havaintonsa uskovana ollessaan. Ja toinen, minkä laki tekee, se tekee sen, että me emme pysty muuttamaan itseämme. Ei millään. Ja kun me kuitenkin aloitamme, siellä on sellainenkin kohta Raamatussa, että synti pettää. Tässä on kaksi ihmeellistä kuvaa. Jumala on laittanut ensin meidän sydämemme, että me teemme hänen tahtoansa, niin kuin siellä vanhassa testamentissa kirjoitetaan. Ja ei kukaan ole niin sitkeä tekemään Jumalan tahtoa kuin uskovainen. Ja sitten toisena on siellä, että synti pettää, ei niin kuin autokauppias pettää, vaan se pettää ihan toisella tavalla. Se sanoo ihmiset, kyllä sinä pystyt muuttamaan itse, sinä pystyt palvelemaan omallakin voimallasi. Ja niin ihminen ottaa tämän pellon täältä ja lähtee niin kuin suokuokka ja Jussi toiminnaan. Ja kun se aikansa toimii, niin se lyö sen viimeisen iskus, että ei tässä tullutkaan mitään, parempi ottaa tähän vaikka kaljaa pikkusen välillä ja niin edespäin. Jokaisella meillä on kokemus, joka on uskon tiellä kokenut, niin me vähän menemme sillä, sanotaanko, lain pellolla. Yritämme itse itsemme muuttaa, mutta se ei onnistu. Kaikki työ on kuitenkin Jumala, me olemme työtovereita ja olemme kuulijaisia, että mitäs isäntä nyt tehdään tässä asiassa. Ja näin Jumala lähtee viemään meitä eteenpäin ja seuraavaksi tulee se, niin kuin Raamattu sanoo, pyhityselämä. Jotkut ihmiset eivät ymmärrä, mitä se sana tarkoittaa, mutta kyllä sitä käytetään ihan maailmassakin. Joku on pyhittänyt elämänsä lääketieteelle, toinen pyhittänyt elämänsä politiikalle, urheilulle ja niin edespäin, tieteelle, taiteelle. Pyhittänyt elämän. Me olemme pyhittäneet elämämme Jumalalle ja kun meidän sydämemme ja elämämme se on pyhitetty Jumala, se merkitsee, että Jumala ottaa tosissaan tämän ja alkaa muuttamaan. Raamattu sanoo täällä, että näin ilman pyhitystä ei kukaan ole näkevä Jumalaa. Siinä annetaan niin kuin Jumalalle, niin kuin sanotaan, neliöltä aina maa-alaa lisää. Ja voisi sanoa näin, että sinä olet täsmälleen niin, sanotaanko, pyhittynyt kuin mitä sinä olet antanut Jumalalle maa-alaa. Jos sinä olet antanut Jumalalle sieltä yhden neliön, niin sinä olet täsmälleen yhden neliön pyhä siinä alla. Loppu on sitä rämettä sitten. Ja sen kyllä muutkin huomaa, että kyllä sillä kurnutus käy. Joo. Ja jos sitten taas olet antanut 10 neliötä, niin sinä olet 10 neliötä päässyt eteenpäin tällä taivastiellä. Näin Jumalan sana tuo esille. Mutta kuuliaisuudessa on mentävä eteenpäin ja yhteistyötä on tehtävä Jumalan kanssa. Raamattu sanoo täällä Filippiläiskirjeessä 2:3, että hän vaikuttaa tahtomista ja tekemistä meidän sisimmässämme. Ja se merkitsee, että pyhä henki alkaa tehdä työtä. Hän vaikuttaa, mutta se on vain vaikutus. Pitää muistaa, että myöskin pimeyden voima tekee myöskin vaikutuksia. Nyt on kysymys sitten, kummalle me olemme kuuliaisia. Ja kun tämä liha ja henki meissä, se on aina mukana kaikessa ja se taistelee meissä jatkuvasti. Ja pitää aina muistaa, että kun uskoon tulee, niin
ei sitä lihaa saanut heitettyä tästä kuormasta pois, vaan kyllä se on aina mukana joka paikassa. Menee nukkumaan, niin se liha tulee siihen mukaan, ja kun vaimo on vieressä, niin se vaimonkin liha on siinä mukana. Ja välillä on sanatkin vastakkain, kun ne lihat on siinä välissä vielä, oikein pääse sovintoon. Ja kun hyppää lentokoneeseen, niin ei se ota viisumia eikä passia, kun liha lähtee mukaan sinne. Ja kun vaihtaa seurakuntaa, niin olisi mukava, kun meillekin tulisi vain se uusi luomu, kun se lihakin tulee mukana. Ja sen kanssa on sitten ongelmia. Liha on kaikessa mukana, ja silloin on varmaa, että siellä käydään sisäisessä elämässä taistelua. Ennen vanha oli sellainen, muistan televisiosta, kun oli sellainen mainos sidostesukka kestää, missä oli valkoinen terrieri ja musta terrieri, ja ne veti sitä sukkaa. Ja näin se on meilläkin, että täällä on sellainen vetovoima, liha vetää toiseen suuntaan ja henki toiseen suuntaan. Ja nyt on antauduttavaa, jos teemme yhteistyötä Jumalan kanssa, niin antauduttavaa Jumalan puolelle, että voitto saataisiin. Kiitos Jumalalle. Pyhä henki on se, joka pyrkii hallitsemaan meissä ja saamaan hengen yliotetta sisimmässämme. Ja jotta me saisimme tämän hengen yliotteen vanhasta luonnosta ja Jumalan työpäsi eteenpäin, niin täällä Galattalaiskirjeessä sen 6. luvussa on erittäin tärkeä maanviljelykseen liittyvä termi. Avataan se sieltä. Ja siellä sanotaan tällä tavalla jakeessa 7. Älkää eksykö. Jumala ei salli itseänsä pilkata, sillä mitä ihminen kylvää, sitä hän myös niittää. Joka lihansa kylvää, se lihasta turmelluksen niittää, mutta joka henkeen kylvää, se hengestä iankaikkisen elämän niittää. Tuo alkukieli ja tuo sanonta, Jumala ei salli itsensä pilkattavan, Jumala ei salli itsensä näytettävän pitkään enää. Varma on tuo lainalaisuus, mitä ihminen kylvää, sitä hän niittää. Jos kylvät kauraa ja olet maanviljelijä, niin kauraa sieltä nousee syksyllä. Sieltä voi odottaa, että sieltä on. Jos kylvät vehnää, niin vehnää nousee. Mutta jos kylvät apilaa, niin turha odottaa kauraa, että perheellä olisi leipää syötäksi. Kyllä se menee rehun puolelle se syönti silloin. Ja jos kylvät voikukkia, niin voikukkia tulee. Ja jos nyt kylvät sitten tänne sellaista, mikä ei ole Jumalasta, niin sitten sinä niität myöskin siitä, sitä myöskin sellaista satoa ja siitä turmelluksen. Mitä sinä kylvät sydämeesi? Kaikella sillä on tavattoman suuri merkitys. Kaikki mitä me aistimaailman kautta tuomme tänne sydämeen, niin sillä on merkitystä. Se kasvaa satoa. Kaikki, mitä sinä kuuntelet, katselet siellä netissä, televisiosta, mitä kirjoja sinä luet, minkälaisia puheita sinä kuuntelet, mitä kaikkea tänne tulee. Kaikki se täällä, ne on siemeniä. Ja ne siemenet lähtevät kasvamaan. Ja voin sanoa, että jos ne eivät ole Jumalan sanan mukaisia muuta, niin sinulla on ongelmia, tavattoman paljon ongelmia. Vaikka kuinka paljon kävisi alttarilla rukoiltavan, niin se ei auta, ellei sinä saa tätä kylvyä loppumaan. Sinun on tehtävä yhteistyötä ja oltava kuulijanne Jumalalle ja katkaistava tämä kylvö, että saataisiin jotain uutta tilalle. Ja kylvettävä Jumalan iankaikkista sanaa tälle sisimmälle, joka rakentaa sinun sisäistä elämääsi ja täältä tuo sitten uutta ja hyvää esille. Siellä Raamattu tuo esille tämän kylvön tällä tavalla, että sanotaan sananlaskujen kirjassa sen 24 luvussa. Siellä on hyvä kohta, joka kannattaa laittaa mieleen, kun avaat sieltä, se liittyy tähän maanviljelykseen ja kun siellä erässä toisessa, ja muistaakseni Jaakobin kirjassa sanotaan, että jos joltain puuttuu viisautta, anokoon sitä. Jumala antaa viisautta, mutta yhtä hän ei anna ahkeruutta, se pitää meidän itsestämme saada ulos. Ja nyt täällä sanotaan näin, 24.30.
Minä kulin laiskurin pellon ohitse, mielettömän miehen viinitarhan vieritse, ja katso, se kasvoi yltänsä polttiaisia, sen pinta oli nokkosten peitossa ja sen kiviaita luhistunut. Minä katselin ja painoin mieleeni, havaitsin ja otin opikseni. Nuku vielä vähän, torku vähän, makaa vähän ristissä käsin, niin köyhyys käy päällesi niin kuin rosvo ja puute niin kuin aseistettu mies. On varma asia, että jos lähtee niin kuin tässä ristissä käsin, hengellinen elämä ei mene eteenpäin makaamalla. Aina on ahkeroitseva. Raamattu sanoi, ahkeroitse siis ja tee parannus. Koko Raamattu tulveilee jonkinnäköistä aktiivisuutta meidän puoleltamme, eli kuuliaisuutta Jumalalle. Koko ajan oltava liikkeellä. Raamattu sanoo ja kehoittaa tekemään, tehkööt meikäläisetkin, oppikoot meikäläiset tekemään hyviä töitä, etteivät jäisi hedelmättömäksi. Riennä palvelemaan alttiisti seurakunnan keskellä, kodin keskellä, joka puolella palvelemaan. Minä olen joskus ajatellut, että kun täällä on kaikenlaisia armoja, ihmisten rukoilee, ja hyvähän se on rukoilla kielten selittämisen lahjaa ja parantamisen armolahjaa. Mutta en ole koskaan vielä elämässäni kuullut, että kukaan olisi rukoillut, Herra, anna minulle palvelemisen armolahjaa. Mistähän johtuu? Joo. Ja kuitenkin se on se, mikä eniten tuo meidän elämäämme. Raamattu on autuampi on antaa kuin ottaa. Se on sellaisia, minä olen nimittänyt niitä elämässäni onnen avaimiksi. Yksi, sanotaan se on onni, autuus. Autuampi on antaa. Lapsena oli kiva saada lahjoja, mutta minä aikuisena olen huomannut, että on mukavampi antaa lahjoja. Ja mitä enemmän antaa, niin sitä enemmän jubileeraa täällä sisimmässä. Ole sinä runsas antaja, sirottele, kiitos Jumalalle. Ja nyt täällä sanottiin, että tämä maanviljelijä oli sellainen, joka makasi eikä tehnyt mitään, niin sitten lähti köyhyys päälle, nokkosi alkoi kasvamaan ja niin edespäin. Silloin, kun me hengellisessä elämässä nukumme, silloin vihollinen on liikkeellä. Se on aktiivinen. Jos ei, aina joku on sanonut, että pitäisi aina löytää positiivinen puoli, niin perkeleistä löytyy tämä, että se on ahkera. Ei mitään muuta kyllä pysty sanoa, mutta ahkera se on. Ja nyt siellä sanotaan, että kun puhuttiin, että milloin tämmöistä lustetta on siellä sitten kylvetty peltoon, niin siellä sanotaan, että vihamies kylvine ihmisten nukkuu. Niin. Silloin kun hengellisesti nukutaan, niin vihamies on liikkeellä ja silloin se alkaa sen kylvön. On oltava ahkera tässä kohdassa, että tämä pelto täällä, jonka Jeesus on lunastanut ja Jumalan valtakunta tälle, että se ei kasvaisi polttiaisia, vaan se kasvaisi Jumalan antamia hedelmiä. Niin kuin Raamattu sanoo, rakkaus, ilo, rauha, pitkämys, hyvyys, sävyisyys, itsensä hillitseminen, että se kasvaisi tällaisia hedelmiä. No laiskuudella on oma, minä yhden tarinan kerron tässä vielä elämänmatkan varrelta. Olin tullut uskoon ja olin siinä ollut sitten vajaan vuoden verran uskossa ja syksyllä tulin uskoon ja sitten seuraavana vuonna sitten veljet oli. Ei, kyllä se oli samana vuonna vielä. Mä tulin syksyllä uskoon ja samana vuonna sitten. Siinä oli kaksi saarnamiestä, Ave ja Esko, palavia veljiä hengellisesti, mutta maanviljelystä ne ei tiennyt tuon taivaallista. Pojat oli sitten eräältä seurakuntalaiselta saaneet peltopalstan sinne. Sillä oli paljonkin maata siinä. Ja he olivat laittaneet sitten sinne kaikenlaista porkkanaa, punajuurta, lanttua ja sillä tavalla. Ja sitten ne sanovat minulle, että lähdetkö Harri heidän kanssaan satoa nostamaan. Että lähden mielellään, kun minä olen maatalon poika, niin minä lähden mielelläni nostamaan. Ja pojat laittoi ämpäreitä sinne sitten auton perään ja niin edespäin. Sitten minä matkalla kysyin, kun me ajeltiin sinne, että milloinko olette viimeksi käynyt siellä, että minkälaista satoa on tulossa. Sanoin, että no keväällä käytiin, kun laitettiin siemenet. Minä sanoin pojille, että saattapa olla, että sieltä ei kannata noita ämpäreitä ottaa esille ollenkaan. Niin. Sanoin, mitenkä niin? Mä sanoin, että no, se selviää siellä toisessa päässä sitten. No sitten kun me tultiin siihen, niin pojat vähän aikaa katteli, sanoi, että missä se on se meidän pelto? Mä sanoin, että se on tuossa metrisessä heinikossa. Jaa, se on siellä. Mä otan sinne vaan katsomaan. Ja sitten sieltä otti, sanoi, että eihän täällä. Sitten on täällä porkkanoita ja 2 senttiä pitkä valkoinen.
ja ne katsoi sitä, että ei ole paljon joulukaloiksi silleistä. Niin mä otan hyvänä aikaisen tämän, se johtuu siitä, että nämä rikkaruohot kasvoi koko ajan, kun te olisi pitänyt käydä nyppimässä niitä ja harventaa ja töitä olisi pitänyt tehdä. Nämä kasvaa täällä automaattisesti. Ja se oli opetus pojille sitä ja sitten joskus myöhemmin, kun mä sitten luin ja sanoinkin, että kato, täällähän lukeekin teidän peltoviljelystä, että makaan vähän ristissä käsin, niin näin siinä käy. No täällä sanotaan Luukkaan evankeliumissa sen 8. luvussa, avaappa sieltä Jumalan sana ja muista ahkeroida, ettei sinun pellollesi kävisi niin kuin poikien pellolle. Luukkaan evankeliumissa sen 8. luvussa, jakeessa 14, Jeesus puhuu kylväjän vertauksen ja erilaiseen maaperään putosi. Ja tässä puhutaan nyt uskovaisista, siis meistä. Ja että suuri osa, minkä tähden ei päästä perille eikä muututa, niin se johtuu tästä näin. Sanotaan näin, mikä taas orjan tappuroihin putosi, ne ovat ne, jotka kuulevat, mutta vaeltaessaan tukehtuvat tämän elämän huoliin, rikkauteen ja hekumoihin, eivätkä tuota kypsää hedelmää. Minä luen sen sinulle Amplified Bible, minä tykkään lukea sitä kirjaa sen tähden, kun siihen on otettu erilaisia variaatioita, tuommoisia muunnelmia mukaan. Siinä on niin kuin autokauppaa, kun menee tekemään, niin se sanoo heti, että tässä on auto kaikilla herkuilla varustettu, niin tämä on vähän samalla tavalla. Niin tässä, sitten murheet, huolet ja maailman pelot, levottomuus, eri ikäkausien ajan viete, mielihyvä, nautinto, huvit ja väärät kiihokkeet ja elämykset, rikkauden petollisuus sekä erilaisten asioiden toiveet, halut ja himot hiipimällä tukahduttavat ja läkähdyttävät sanan niin, että se jää hedelmättömäksi. Kaikki tämä on se, mikä on estämässä, että Jumalan valtakunta täällä ei pääse ilmestymään. Ja sen tähden sinun on valvottava sisäistä elä. Ahkeroitse siis ja tee parannus, sanotaan Raamatussa. Tämä luvattu maa, mistä täällä jo mainitsin täällä 5. Mooseksen kirjassa, mihinkä tuo Israelin kansa oli matkalla ja mistä Joosuan kirja kertoo ja mistä koko Raamattu sitten puhuu. Se on kuvausta täältä sisällä. Ja tästä sanotaan tällä tavalla 5. Mooseksen 7. ja 1. jae. Kun Herra sinun Jumalasi vie sinut siihen maahan, jota menet ottamaan omaksesi, ja kun hän sinun tieltäsi karkoittaa suuret kansat, heettiläiset, kirkasilaiset, amorilaiset, kananlaiset, perissiläiset, hiviläiset ja jebusilaiset, nuo 7 kansaa, jotka ovat sinua suuremmat ja väkevämmät. Niin. Täällä on, täällä meidän sisimmässämme on kansoja, jotka taistelevat Jumalan tahtoa vastaan. Se on meidän lihamme. Nyt sanotaan, että niitä oli 7 täydellisyyden luku, niin se merkitsee sitä, että ihminen on täydellisesti turmeltunut. Ja kaikella tavalla, ja nyt sanotaan näin, että ne ovat meitä väkevämmät. Emme me pysty, ja suuremmat, emme pysty taistelemaan niitä vastaan, niin sanotaan, että Herra sinun Jumalasi karkoittaa nämä, kiitos Jumalalle. Hän on antanut väkevästi siellä pyhän hengen voiman, hän on antanut sanansa, hän on antanut ohjeensa, miten nämä voitetaan, ja opettaa meitä taistelemaan tätä vanhaa luontoamme vastaan. Kiitos Jumalalle. Sitten siellä sanotaan tällä tavalla, että hengellä, otetaan kolossalaiskirje, miten tämä henki meitä auttaa. Kolossalaiskirje, se eräänä aamuna, kun luin sanaa, niin se uudella tavalla sieltä avautui oikein ja siunasi. Siellä sanotaan tällä tavalla, jakeessa 5, 3. luku, kuolettakaa siis maalliset jäsenenne, haureus, saastaisuus, kiihko, paha himo ja ahneus, joka on epäjumalan palvelusta, sillä niiden tähden tulee Jumalan vihaa. Ja niissä tekin ennen vaelsitte, kun niissä elitte, mutta nyt pankaa tekin pois ne kaikki, viha, kiivastus, pahuus, herjaus ja häpeällinen puhe suustanne. Kuolettakaa siis, no merkillinen sana. No aina puhutaan, mitä se oikein, kuolettakaa. Ei, liha on siitä merkillinen, tai meidän nimeksi, sitä ei voi tappaa, ei voi ampua revolverilla, ei voi hirttää.
Eikä voi hukuttaa, minä muistan parisenkymmentä vuotta taaksepäin. Minä olin uimassa, mä asuin silloin Korpilahdella ja aamulla sitten alkoi kauhea taistelu emänän kanssa. Mä, että siinä vaihdettiin sanoja ja peistä väännettiin. Mä ajattelin, että nyt on parempi, ettei ihan eskaloidu ihan pahaksi tämä tilanne. Niin mä sanoin, että minä lähden nyt uimaan. Ja mä menin uimahalliin, mä olin siellä puolitoista tuntia, uin kilometrin puolitoista, tulin takaisin, sama peli jatku. Niin vaimo sanoi, että ei se vanha liha, ei se hukkunutkaan. Ja mä ajattelin, ei hukkunut. Sitä ei voi hukuttaa. Joo. Mutta se voidaan kuolettaa. Ja kun luin tuossa, niin Abrahamissa sanotaan, että sanotaan jopa kuolettuneesta. Minä tarkistin sen novumista, se on sama sana siinä, että Abraham ei voinut kantaa hedelmää eikä sanoa perillistä, kun hän oli kuolettunut. No siitä nousi heti mieleen, kun pankkikortti, kun se on kadonnut, se kuoletetaan se tilin, sieltä ei saa mitään enää. Se on toimintakyvytä. Ajokortti voidaan kuolettaa. Ja sitten minä katsoin vielä Nyky-Suomen sanakirjasta tämä, että mitä tämä kuolettaminen siellä on sanottu. Se on lakastuttaa, kuihduttaa, herpaannuttaa, lamaannuttaa, turruttaa, masennuttaa, lannistaa, tukahduttaa, sammuttaa. Eli se tarkoittaa siis sitä, että se tukahdutetaan, se vanha luonto sammutetaan, se kuivettuu niin kuin vanha lepän käpy, että se on niin pieni, että se ei pääse. Ja sen tähden ilmi sieltä ja sen tähden Raamattu sanoo, että älkää niin pitäkö lihastanne huolta, että himot herää. Jos sinä annat velliä tälle vanhalle luonnolle, niin sehän välittömästi elpy. No niin, nyt tässä ollaan vetreessä kunnossa. Joo. Se on ihan niin kuin kukkakin, kun sille, että anna vettä, niin se alkaa kuihtumaan. Se lerpahtaa siihen ja se on. Mutta annappa sille vettä, niin kyllä, kuule, sieltä katteruuden kaktus nousee ja on niin komia, kuule. Ja niin. Älä vanhalle luonnolle anna velliä, vaan pidä se niin kuin sellaisella, sanotaanko, alituisessa paastotilassa. Ja anna tälle uudelle, että se pääsisi vahvistamaan Jumalan sanaa. Ja sitten vielä ihan tähän lopuksi vielä tällainen yksi leipäpala täältä, siunaa täältä Jumalan sanasta. Kun tätä maata lähti valloittamaan edelleen 5 Mooses 7 ja sieltä jakeessa 20 sanotaan tällä tavalla. Niin Herra sinun Jumalasi lähettää heidän kimppuunsa herhiläisiä. Kunnes ne, jotka ovat jäljelle, ovat sinulta piiloutuneet, ovat hävitetty. Ja Herra sinun Jumalasi karkoittaa nämä kansat sinun tieltäsi vähitellen. Älä lopeta heitä yhtäkkiä, että metsän pedot lisääntyisi sinulle vahingoksesi. Ei yhtäkkiä. Ja kun ihminen yrittää itseänsä pyhittää, niin se on enempikin pöhötystä kuin pyhitystä ja se ajatellaan, että tässä on tultu kovastikin pyhäksi ja niin edespäin. Niin Jumala sanoo, että älä, että vähitellen tuo vanha ihminen laitetaan aina vain ahtaammalle ja tämä Jumalan maanviljelys pääsee eteenpäin ja siitä tulee runsaasti kasteltu puutarha. Ja Jumala käytti apuna täällä tällaisia, kun se sanoo, että herhiläisiä. Meidän lihamme on semmoinen merkillinen, että tänä päivänä puhutaan viherpesusta. Minä sanon, että seurakunnassa pitäisi puhua valkopesusta. Että tämä liha osaa ketkeytyä sillä tavalla, että siitä tulee kovastikin jumalisen näköinen. Mutta silti se on siellä sitä samaa lihaa. No niin kuin armeijassa oli maastopuku kesällä, siinä oli vihreitä ja ruskeita ja talvella se käännettiin toistepäin, niin se oli valkoinen. Ja taas sopeutui, niin meni kuin kalavedessä. Ja näin se ihminenkin voi liha liikkua seurakunnan keskellä kuin kalavedessä. Edelleen se sama ylpeys on siellä ja katkeruus ja pahan puhuminen ja kaikki tämä, se on siellä. Se osaa vain kätkeytyä toisella tavalla. Niin. Voi olla kovastikin ahne, se on, minä olen säästäväinen ja taloudellinen ja niin edespäin. Ja monta muuta tällaista on. Ja kun ne ovat kätkeytyneet nämä viholliset, niin Jumala paljastaa sen. Onhan lihaa monessa paketissa myyttävänä kaupassa. Siellä on semmoisia vakuumejakin lihaa säilykkeessä, menet katsomaan. Semmoisessa pussiin laitettu, jos on tiivissä siellä. Mutta kun siellä laittaa reiän, niin se rupeaa pihisemään. Sitten voi ruveta haisemaan. Joo. Varsinkin, jos se on vanhaa vielä. Vanha liha haisee erityisesti ja erityisesti helluntalaisen liha haisee kovasti. Joo. Ja nyt sanotaan, että vähitellen, niin Jumala lähetti herhiläisiä.
Joo, niitä on se herhiläisenä. Minullakin on kotona 6 tytärtä herhiläisenä ja 7 vaimo on siellä vähän isompi herhiläinen. Ja kyllä ne osaa pistää kuule sopivaan kohtaan. Aina kun tuntuu, että nyt tässä on vähän edistynyt, niin sata nyt on, nyt yleensä tulee. Ja sitten palaa päreet ja sitten huomaa, että ei se ollutkaan vielä, että siellä oli kätkössä vielä kansoja. Vielä oli. Ja näin se on sinun johdolla. Ja seurakunta, Jumala, että siellä ihminen toistensa hio ja rautaa hio, niin Jumala on antanut sinulle sinne. Älä ole ollenkaan niin kuin murheessa siitä, että se on hyvä asia, että ne on siellä. Jumala on antanut sinulle juuri sellaisen puolison kuin sinulla on. Ja kun sinä teet matkaa, niin se sitä pöytystä aina välillä pihauttaa sieltä ulos, että vähän suuremmat höyryt, että et luule itsestä enemmän kuin luulla sopii. Seurakunnassa on sisaria ja veljiä, jotka osaa sitten olla herhiläisiä ja muista, että sinäkin olet herhiläinen. Minäkin olen välillä semmoinen herhiläinen, että minä tasaan aina tuota Seppoa ja Mertsiäkin sen takia. Se niin hyvä veli on täällä, kun se on, sitä on vähän pistelty. Joo, kiitos Jumalalle. Kiitos Jumalalle, että hän, Raamattu sanoo, hän vie aloittamansa hyvän työn voitolliseen päätökseen. Työ on Herran, joka tekee tätä työtä. Me emme voi voittaa näitä vihollisia, vaan Kristus voi voittaa. Ja tuo risti kaikessa voimassaan astuu sinun elämässäsi voimaan. Ja sinä sen kautta saat jalon voiton, kiitos Jumala. Niin kuin Paavali sanoo, Jeesuksen Kristuksen kautta, kiitos Jumalalle. Aamen. Kiitos elävä Jeesus, saamme tänään olla tässä sinun kasvoisi edessä, Herra. Sinun kansanasi, Herra Kallis, ja Herra, me kiitämme siitä, Herra, että näin huonosta materiaalista, Herra Kallis, Herra, näin huonosta maasta, Herra, sinä saat, Herra Jeesus, kasvamaan, Herra Jeesus. Herra Kallis, ja kaikki näistä hyvää, Herra Jeesus, että sinun kuvasi tulisi meissä näkyviin. Kiitos Jeesus, saamme tänään oikein syvästi antautua sinulle, Herra Jeesus, itse kukin, Herra Jeesus. Kiitos elävä Jeesus, Herra. Me painamme päämme, Herra, alas, Herra Jeesus, ja rukoilemme, Jeesus, ole minulle syntiselle armollinen, Herra Kallis. Vie työtäsi eteenpäin, Herra, niin että, Herra, minä ruumiissani voisin kirkastaa, Herra, sinun nimesi, Herra, tuoda sille kunniaa enkä häpeää, Herra. Vie Jeesus, rakas, armossasi meidän lihamme niin pienelle paikalle, että se ei hallitsisi minun elämässäni, ei minun kotonani, Herra, ei työpaikalla, ei seurakunnassa, eikä missään, mihin sinä meitä johdatat, Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Oh, yeah.